Liisa Tavast, Karakallion koulun äidinkielen opettaja. Hän oli pedagogisesti erittäin älykäs ja taitava omana aikanaan, edistyksellinen. Mulla on viidennen asteen lukihäiriö, joka on pahin mahdollinen. Ja Liisa Tavast piti siitä huolen, että mun ei koskaan hänen tunneillaan tarvinnut tuntea itseäni tyhmäksi, osaamattomaksi. Hän tuki hienosti ja sen sijaan, että hän olisi tarttunut muotoseikkoihin ja siihen, että onko ääkköset, ökköset, pilkut ja pisteet niin kuin niiden kuuluu, niin hän antoi arvoa sille rikkaalle kielelle tai tarinan kerronnalle. Ja mä sain aina hirveän hyviä numeroita aineista, vaikka niissä ei pilkut ja pisteet todellakaan ollut aina niin kuin niillä paikoilla, kun ehkä olisi pitänyt. Ja hän oli henkisesti äärimmäisen ryhdikäs ja tämmöinen tyylikäs ihminen. Ja hyvin, hänessä oli ihminen tavattavissa. Että mun mielestä pedagogisesti äärettömän taitava juuri siinä, että hän nosti oppilasta sen sijaan, että hän olisi painanut alas.